Moi vaan kaikille ja hyvää itsenäisyyspäivää ja hyvää syntymäpäivää Suomi 99 vuotta. Tää joulukalenterilukko ei nyt varsinaisesti käsittele itsenäisyyspäivää, vaan sitä, mitä itsenäisyyspäivänä voi tehdä. Itsenäisyyspäivä on monilla vapaa päivä, joten mikäs olisi parempi kuin käyttää aika kodin koristelemiseen jouluiseksi. Ja itsenäisyyspäivä onkin itselläni vähän tavallaan se ihan viimeinen päivä, kun laitan joulukoristeet, että mä tykkään olla ajoissa. Mä näytän teille tänään, miten mä teen sellaisen joulupalloikkunan ja vähän muutenkin kurkkauksia meidän kodin joulukoristeisiin, että millaisia mä laitan tänne. Ja oikeastaan vähän vaihtoehtoja, että jos sulle ei joulukuusta ole, niin millä tavalla sä saat kodistas jouluisen. Mä ite en kestä joulukuusen hajua, vaan mä saan siitä päänsärkyä, niin mä en vielä ole suostunut tänne meidän omaan kotiin sitä ottamaan. Eilen vähän tuunattiin näitä joulukoristeita ja no mä en ole vielä keksinyt paikkaa näille muffinsikoristeille, mutta täällä on meillä näitä pieniä palloja ja mä oon tänne nostanut mun nää kaikki lumihiutale koristeet. Ja me otetaan nämä lumihiutaleet ja tehdään niistä meille se joulupalloikkuna tänään. Tällaisen joulupalloikkunan tekemiseen sä tarvit haluamias joulukoristeita, palloja tai niinku mulla on näitä hiutaleita. Tällaisia. Näiden koristeiden lisäksi sä tarvit läpinäkyvää siimaa tai valitsemaas nauhaa, mihin sä haluat nää ripustaa. Meillä on suht korkeat ikkunat ja mä en halua näitä palloja välttämättä ihan älyttömän alas, joten mä voisin miettiä jonkun sellaisen metrin pätkän, minkä mä otan tästä. Ja sitten mä aina vaan leikellään niin kuin saman pituisiksi pätkiksi. Teen tähän siimaan tämmösen silmukan. Ja silmukka laitetaankin sitten läpi haluamastaan koristeesta tai paikasta. Eli tässä esimerkiksi tuolta. Sitten ei tätä näe mitään. Sitten vedetään nämä läpi tulevat päät täältä silmukan läpi ja tehdään tämmönen niin kuin kiristyssolmu. Noin. Ja sitten mä teen tähän vielä muutaman solmun lisää, että se varmasti kans kestää. Ja noin. On ensimmäinen koriste siimassa. Mä laitan kameran nyt hetkeksi kiinni, että mä saan laitettua kaikki näihin koristeisiin siimat ja sit katsellaan vähän miten niitä asetellaan ja mä näytän teille muitakin meidän asunnossa olevia joulukoristeita. Sitten kun te olette saanut kaikkiin teidän joulupalloihin nauhat, niin te valihette ikkunan, mihinkä te ripustatte ne. Otatte jakkaran ja teippiä ja alatte ripustella niitä. Pienen taistelun jälkeen mä oon saanut sinne muutamia jo roikkumaan. Mun mielestä niitä ei edes tarvii hirveästi näkyä, siksi mä laitoin ton valkoisen verhon tohon, että se näyttää tommoselta lumiselta taustalta. Toista yhdestä tosissaan, minkä mä tiputin, niin halkes yksi sakara, mutta mulla on pikaliima jossain, niin mun pitää korjata se vähän myöhemmin. Voin sanoa, että tuli oikeasti kuuma kuin mikä tätä tehessä. Mulla meni 3 koristetta rikki, toi teippi ei kestä, eli ei oikein toiminut tämä, mutta mielestäni lopputulos on erittäin kaunis ja nyt mä vähän näytän sitä teille. Nää on just niin kuin päättänyt nää. Kaikki nämä hiutaleet on päättänyt tällä hetkellä olla asettautuneita väärään suuntaan, mutta siinähän ne saa sitten ihan täysin vapaasti liikkua. Tähän loppuun mä ajattelin näyttää teille vähän sellaisia sneak peekkejä joulujutuista, mitä meidän kodista löytyy tällä hetkellä. Toivottavasti joku teistä sai inspiraatiota tästä videosta ja me nähdään kaikki huomenna uuden luukun parissa. Moi moi!